Terve! Tänään minä aion näyttää teille, miten lataatte ihan siis kaikki maksulliset pelit ilmaiseksi. Kyllä, ilmaiseksi. Joten menette tämmöisen paikkaan kuin internet-selain. Klikkaatte sitä. Kirjoitatte sinne Aptoide. Näin. Nyt olemme Aptoidessa. Nytten täältä vaan lataatte. Sitten tässä on tää Install Aptoide, niin sitä painaa, niin voi sisäisesti. Vaikka täältä nyt Hitman. Vaikka, niin sieltä tulee kaikki Hitmanit ja Sniperit ja vaikka pistetään vaikka minne. No ihan sama. Uskotte kuitenkin. Täältä Aptoide. Näin. Täältä lataatte. Ja jos ihmettelette, miksi siihen tulee sellainen varmennusjuttu, että se ei ole turvallista, niin kyllä se on turvallista. Mä en ole saanut itse yhtäkään virusta, kun mä oon tiennyt mitä ladata. Kannattaa ladata sellainen, jos on vihreä kilpi, jos on sellainen niin kuin merkki, joka tarkoittaa niin kuin OK. Niin sellaisia kannattaa vaan ladata. Niin se ajan kun tulee sellainen, niin laitat vaan siihen sallin vain tämä sovellus, tai sitten pistät, että sallit kaiken. Se on sitten taas vähän vapaampi silleen, että saatat saada viruksen. Ja enemmän mainoksia tulee, jos sä pistät sen kokonaan silleen. No, kuitenkin. Tää oli tässä. Hei hei, ystäväni.